ラウンド10フィンランド SS13 マーカス・グロンホルム。 5 ja oikein täyslyhyt leikkaa. 170. Vasen eri tiukka kirraa sumppuun. 5. Ja oikein pitkä eri jouhee, kivi sisällä alussa. 8. Vasen eri helppo, pidä sisällä. 7. Oikein täys sisältä. Vasen täys 7. Oikein pitkä eri miinus, kirraa 5. Ja vasen nopee. 7. Nyppy oikein eri jouhee. Pidä sisällä, mutta kivi sisällä. 5. Ja vasen eri helppo. 7. Vasen pitkä eri kirraa sumppuun. 5. Oikein eri miinus, ahdas kivi ihan sisällä. 120. Ja nyppy 3, hae vasen eri helppo. 8. Oikein pitkä eri pyöree, kirraa. 160. Hae vasen täys 100 ja nyppy 2 oikein hidas risteys. 7 ja vasen täys yli nypyn 120. Nyppy oikein täys 100. Nyppy 2 ja oikein eri jouhe yli nypyn, hyppää, pidä sisällä. 120 ja hae vasen eri vähän ahdas 8 ja vasen täys yli nypyn 8, vasen eri jouhe yli nypyn, pidä sisällä 7 ja oikein eri älä. Jatku oikein eri helppo yli nypyn, pidä sisällä älä. Ja nyppy 2 nyppyä ja hae vasen eri jouhee ja nyppy oikein eri jouhee. 120 ja nyppy vasen laita oikein eri 3, vasen eri tiukka älä. Tiukka, älä. 7 ja oikein täys yli nypyn. 8, nyppy 4 oikein eri kivi sisällä. 7 ja vasen täys yli nypyn. 120. Vasen eri miinus. 120. Ja nyppy täys 150. Hae oikein täys 120. Nyppy oikein laita 5 ja vasen eri jouhee yli nypyn, pidä sisällä. 7. Ja hae oikein eri jouhee. 110. Huomio, nyppy eri. Älä hyppää, sido. 100. Ja hae vasen eri jouhee yli nypyn. 8 ja oikein eri yli nypyn, hyppää. 8 ja vasen eri helppo yli nypyn. Ja nyppy täys 120. Vaseri miinus, kirraa vähän, ei sisälle. 100. Oikein täys 120. Hae oikein eri helppo yli nypyn sisältä 100. Ja oikein eri helppo yli nypyn, jatkuu oikein täys yli nypyn. 8. Vasen pitkä eri kivi sisällä alussa. 100. Ja vasen eri leikkaa vähän ahdasta. 200. Oikein pitkä nopee. Vasen täys 100. Vasen pitkä eri miinus yli nypy, kirraa. 150. Ja vasen täys 120. Oikein hidas risteys. Pois. 5. Ja vasen täys. 7. Vasen täys. 8. Hae oikein eri sisältä. Ja nyppy oikein täys 120. Vasen eri helppo 8. Ja nyppy oikein eri, jatkuu oikein eri miinus ahdas. 100. Ja vasen pitkä eri kirraa vähän, toista pitkä eri kirraa vähän. 9. Ja oikein täys 100. Ja vasen eri maali. Ora.